Messa tahansa keittiöissä valmistamme ammattitaidolla kiinteät kalusteet koteihin, myymälöihin ja julkisiin tiloihin. Tuotteitamme ovat esimerkiksi palvelutiskit ja myymäläkalusteet myymälöihin ja kampaamoihin. Toimimme täyden palvelun periaatteella. Asiantuntijamme käytyä mittaamassa kalusteiden paikat, suunnittelemme tietokoneohjelman avulla toimivan kokonaisuuden. Tällöin kokonaisuus on nähtävissä jo ennen varsinaista toteutusvaihetta ja asiakkaan erikoistoiveet on helppo huomioida. Keittiömalleissa tarjoamme vakiomallien lisäksi yksilöllisiä ja tyylikkäitä design-ratkaisuja. Myös tyylikkäät peililiukuovet teemme mittojesi mukaan alumiinikehällä. Verstaamme mahdollistaa tuotteiden toteuttamisen mittatilaustyönä toiveidesi mukaan. Ota rohkeasti yhteyttä, niin löydämme juuri sinulle sopivan kalusteratkaisun kotiin tai liiketilaan. Toimipisteessämme voit tutustua laajaan mallistoomme. Sijaitsemme Huittisissa, Teollisuustie 2.